Joo, perillä ollaan. Hommat hoidet. On taas puita. Vessa pitäisi olla oikeasti tuolta määrin. Leiripaikalle päästiin turvallisesti. Ei ollut kuin kerran puutos traktorin katolla, mutta ei siitä sen enempää. Mutta ei hajonnut onneksi yhtään mitään. Vittu, siitä olisi saanut hauskaa video. Ei päässyt kopista mihinkään, kun oli puu edessä. Siellä on kone ehjä. Kyllä. Kuka se tuolla on? Onko siellä ruttu? Onko ruttu täällä? Ai, ai, ai. Mikäs täällä rutun on ollessa? Niin. Se oli hyvä. No ei. Ruttu on täällä. Niin. Mikä se Rambo jätit? Onko se vielä pellulla myyrää? Niin. Tää on ahdasta, saatana. Just mahtu tosta pelistä ajaa, saatana, ettei lähtenyt saunan kulma irti. Vessa pitäis vielä oikeasta. Ikkuna varttuu vessaan menoa. Päästään täältä pois. Hyvin nousee ilman nelivetoa. En tiedä, jos tässä nelivetoista paska toimiiksi. Onko paskana? Päästään tonne mäelle. Ikkunakin pitäis vessaa laittaa. Onko tuo takaikkuna vissiin? Ja täältä jo tänne vähän lähemmäs. Näkö tulee pimiä. Ei nyt vielä moneen tuntiin. Eteenpäin! Tässä mennään. Terve vaan kaikki. Tuleeko se vinssi siellä perässä? Kyllä lukkoa käyttää, rupeaa ruopiin. Hyvin kiipeää. Alppivortti kiipeää. Joo. Olkoon se siinä. Näin. Pistetään käsi yläpäin. Kyllä. Kyllä tää taas tiimisä. Vai vittu. Vähän se on kallellaan, pitäis oikaista. Jutska. Täällä kaikki kondiksessa on. Tuo ikkuna mulla olisi tuo tehjänä. Tuleeko syliin? Ei tullu. Ei, ne on ikkuna. Ei oo kukaan vetänyt vielä. Katso, se on vokeli. Laslo tehnyt vokelipöntä. Ei oo kukaan paskonut vielä sinne. Hieno ves. Tähän vissiin ikkuna tulee. Niinhän ne vissiin on tän suunnilla. Jaksaa sitä miehistä. En tiedä, aika paljon paikkaa. Jaksaako sen oikasta jotain lankkua tonne toiselle puolelle. Alle. Näin. Huhhuh. Ilma on kuin morsia. Tässä kun katsoo välin sokerit. Vittu, tässä on liukastuu täällä, saatana. Kallio alle.
Joo. Tällästä. No niin, ei ole enää vessa niin kallellaan kuin äsken, saatan. Ikkunan asennus vielä. Ja siellä on jo saatana laitettu toi. Älä ihan kiilyä, juot sen saa. Sitten on jo paska pyttykin laitettu tonne alle ja vähän joutu lyhentää. Vai mitä ruttuu? Niin. Meneekö enää paikalle? Ikkunan asennus. Kuka ne ekat paskat? Onks täällä edes paperia enää vielä? Onks täällä paperia vielä? Ei ole. Lyössä. Tarviiks tää tiesota? Tosta kiinni ja tosta. Muskaa, mutta... Tää on vielä karmi. Häh? Karmi. Paskaa, ei oo kukaan käynyt vielä paskaa. Älä! Tää on virtti. Noni, se on. Pytty on jo valmiina siellä, että ei muuta kuin paskalle. Paperi puuttuu. Joku jättää lippalakin. Varovasti! Ei pari. Käsiin. Ei ihan mahu toi kiinni. No ei se tarvitse, kun se pysyy siinä. Ruttu! Älä nyt sen saan päällä makaa, vittu. Ruttunen. Onks raktori? Mikä? Joku vois hakea kaksi naulaa. Ei siellä on. Tää en mä tiedä, onks tossa tonin jemma. Pysyyhän se jo siinä sisäpuolella vai ette sinne. Ja hyvä olla, että ilmarakoista elää, niin pääsee varikset lentää katon läpi, ettei näin. Vähän rakas, miten se oli? Mut joo. Älä herätä töki. Kyllä se siitä. Ai, sitten lähdetään sompailemaan saatana. Pimeäkin rupee kohta tulemaan. Päivähommat on suoritettu, petsähommat. Varovasti tulee just tuo saatanan. On ne perkinen mäki. Osuuko? Ei osu. Tästä on ovi kiinni. Pimeä rupee tulee perkele. Kello jotain. Olisiko 5 pintaa? Näin! Täällä mennään. Tässä on helvetillisiä mäkiä, saatana. Varovasti mennään. Kiipeekö kallion päälle? Oikein alppimaastoa. Alppimaastoa on. Ai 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 ai. Vittu, kun mä kaadan tän koneen tässä matkalla, niin hyvä. Jätä hiljaa. Pitäis kuulemma mennä. Mites tuo tulee tuo kone? Ota mihinkään kiinni. Ei ota vittu, se on hyväs kuljetusasennossa, niin se on tuo vinssi. Jalat on saatana ilmassa. Joo! Jatketaan! Huhhuh! Nyt pääsin talliin koneella ja veikkapoika jatkaa siellä. Vielä heinien siirtoa jossain ulkona. Sain kauhankin pois, satana viis. Vittu on kylmä. Huhhuh. Lämpöä tulemaan. Auto talli on tultava. Vittu se on kylmä. Sain jo saappaat pois siellä. Oi perkele. Kyllä se tästä ihmiset. Vielä on muutama kalja ja
Nyt joutui jo vähän taas sätkiä tässä vielä kännipässä. Perkele. Se totuus unohdu. 5/5. Puhelimet napauksessa, saadaan taas poppia kohtaessa kuulla uutiseen. Päivä meni hienosti, kello on 5, saatana. Pimeä rupeaa tulee, just tuli ennen kuin... No melkein oli pimeä vittu, kun pääsin pihaan. Sain kauhan irti. Hymsiä on, saatana. Ei vittu nyt. Autotallisia prikkaleja. Eikö se tästä? Nyt on metsäretki tältä päivältä ohi. Näihin kuviin pitäisikään tosta ottaa vielä unimyssyt tänään ennen kuin harmaattaa Laslo hakee. Eilen jäi hei, paljon joutu eilen loppupuolelta näihin kuviin. Hyvää iltaa kaikille!